No helvetti! No mitä helvettiä? Kys vähän niinku herro. Ei oo samaa herran kanssa. Siellä mennään ajetaan. Takki päällä versulla. Mennään pörsään. Edeskuntatalo ja Lanzarot teräliikka. Mikä järkiväinen. Onnekin Tuossa masin päälle. Joskus ehkä saan tietää sen. Jos vielä Joo, ja voidaan No ei jaksa katsoa. odottaa. Ja tänne vielä laitetaan naamaa. Voi nyt hyvää tehdä, ei kannata Aito heti. Jätä piippua tuntemaan suuhun. Käännetään kohti Mennään aina sinne vähän lihakin. kun vielä eletään. Jos menis tavallisilta kysymään juoksa heti. Voi nyt hyvää tehdä, ei kai se nyt siihen ole tarvinnut kuusta. Pitäisköhän sinun lopettaa vielä kun tolopillakin? Pankkiautomaatti kävelee takaisin pankkiin. Ei sikään kiinaa. Aito meni. Se on kanssa. Näitä aameissa. Katohan poika, se kyllä menee koneen pohjasta mukaan. Mitä se on? Ei helvetti, et kai nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla, nyt saatana alaa henkeä mätkentä ihmistä. Ei helvetti, et kai nyt saatana kuseen lattiaa. Aikuinen ihminen. Vittujen vittu.